Rauhaa teille kaikille. Rukousiltaan tämmöinen aihe sopii mielestäni erittäin hyvin. Lyhyt sana. Usko on luja luottamus. Ja hiukan tätä asiaa haluan valottaa tässä ennen kuin mennään rukoukseen. Ja toivon mukaan tästä saadaan myös vähän evästä sitten, kun astutaan tuohon rukoukseen ja Herran eteen kaikkiin pyhimpään. Kaikki yhteyshän taivaaseen ja taivaan valtakuntaan ihmisen ja Jumalan välillä tapahtuu uskon kautta. Ja nyt on hyvä käsitellä tätä ajatusta hiukan, että usko on luja luottamus. Usko sinänsä sanana on tällainen abstrakti sana, mutta sitten nämä on helpompi ymmärtää niin kuin tämä luottamus ja usko kuuliaisuutena. Jaakobin kirjassa ensimmäinen luku jae 6 sanoo näin, että mutta anokoon uskossa ollenkaan epäilemättä, sillä joka epäilee on meren aallon kaltainen, jota tuuli ajaa ja heittelee. Ja jae 7 sanoo näin, älköön sellainen ihminen luulko Herralta mitään saavansa. Tämä tuntuu äkkiä tällaiselta masentavalta Raamatun kohdalta, kun ajattelee, että uskorukous vaan kuullaan ja sitten jos me epäillään, niin silloin meidän rukouksia ei kuulla. Tämä ei ehkä ihan kuitenkaan suoraan tarkoita tätä, mutta kuitenkin Jumalalle on erittäin tärkeä tämä asia, että me tunnemme häntä, kenen eteen me tulemme. Mehän jokainen uudesti syntynyt nyt tunnemme jonkun verran, mutta haluan hiukan valottaa vielä tätä luottamusta. Hebrealaiskirjeessä 11. luku ja 1 ja 2 sanoo asian näin. Mutta usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan, ojentautuminen sen mukaan, mikä ei näy. Sillä sen kautta saivat vanhat todistuksen. Usko on luja luottamus. Ja nyt tämä luottamus, ajatus meidän on helpompi ymmärtää ja sillä me ymmärrämme myös sitten tätä, että mitä Jumala tarkoittaa uskolla ja varsinkin sydämen uskolla. Wikipediassa sanottiin luottamuksesta näin, ja tämä on ihan tällainen maallinen käsite, mikä varmasti pitää paikkansa, niin määritelmä tällainen, että luottamus on tunne ja varmuus siitä, että johonkuhun tai johonkin voi luottaa. Että joku tai jokin ei petä toiveita tai aiheuta pettymystä. Ihmisten välinen luottamus on tunnetta ja kokemusperäistä tietoa. Luottava ihminen uskoo, että luottamuksen kohde ei halua hänelle pahaa, vaan tarkoittaa hyvää. Jos ihminen epäilee toisen moraalia, motiivia ja aikeita, luottamusta ei synny. Luottamuksen edellytyksiä ovat hyvien aikeiden lisäksi osaaminen, kyky toteuttaa lupaukset. Luottamus tai luottavaisuus voi ihmisten lisäksi kohdistua instituutioihin tai järjestelmiin, valtiojohtoon, virkavaltaan, mediaan, seurakuntaan, Raamattuun ja niin edelleen. Eli tässä on mielestäni aika hyvin käsitelty tämä, että luottamus on tällaista, ja tätä voi soveltaa osittain hengelliseen luottamukseen myöskin. Uskoha on käytännössä luottamusta Raamattuun. Ja mitä Raamattu ilmoittaa? Jos me uskomme sen, että Raamattu on Jumalan innoittama sana, Jumala on henkensä kautta se meille antanut, ja kaikki, mikä Raamattu on kirjoitettu, on sitä, minkä Jumala myös valvoo. Raamattu sanotaan, että Jumala valvoo sanansa toteuttaakseen sen. Minä uskon näin, että kaikki Paavalin, opetuslasten, apostoleiden kirjoittamat puheet, kaikki on Jumalan innoittamaa sanaa, ja Jumala valvoo kaiken tämän, mikä on vanhan ja uuden testamentin kohdalla kirjoitettu. Hebrealaiskirjeessä luvussa 11 ja 3 sanoo näin, että uskon kautta me ymmärrämme. Sitten siinä on, että maailma on syntynyt näkymättömistä ja Jumalan sana on se, joka nämä kaiken on synnyttänyt, niin kuin Raamatusta tiedämme. Tässäkin on syvä ajatus, kun sanotaan, että uskon kautta me ymmärrämme, eikä näin päin, että ymmärryksen kautta me uskomme. Koska tämä Jumalan suunnitelma menee yli meidän ymmärryksen. Se ei ole ollenkaan sitä, että se olisi jotain
järjen vastaista, vaan sitä, että se menee yli meidän ymmärryksen. Ja sen tähden Raamattu on kirjoitettu näin, että uskon kautta me ymmärrämme. Koska uskohan on lahja. Ja nyt kun me ollaan uskovaisia, niin silloin puhutaan sydämen uskosta. Me ei voi verrata nyt tätä uudesti syntymisessä saatua uskoa ollenkaan siihen tavalliseen näin, että me uskomme jotain asioita tässä maailmassa ja teemme sitten niitä sen mukaan, että se tapahtuu, koska me ollaan niitä ennenkin tehty. Se on määrätynlaista uskoa, mutta se ei ole ollenkaan sitä uskoa, mistä nyt Raamattu puhuu, kun Raamattu puhuu sydämen uskosta. Ja tämä sydämen usko onkin äärettömän ihmeellistä. Ja tämä menee juuri yli ymmärryksen, niin kuin tuossa hebrealaiskirjassa sanotaan. Se on täysin yli meidän ymmärryksemme, että Jumala tuli tänne maan päälle ihmiseksi ja kuoli meidän puolestamme. Jumala, joka on kaiken luonut, tulee tänne meidän tähtemme, kun me ollaan rikottu Jumalaa vastaan ja kuolee ristillä meidän syntien tähden, meidän rangaistuksen tähden. Ei tätä ymmärryskäsitä, ei millään. Mutta kun me tulimme uskoon, mäkin tulin uskoon, niin ei tässä ole mitään ongelmaa uskoa tätä. Ja sen kautta tuli ymmärrys moniin näihin. Ei meidän tarvitse tämän kautta pönkittää uskoa, että evoluutioteoriat ei pidä paikkaansa. Onhan ne hyviä tuommoisia jatkeita uskolle, mutta ei usko perustu tällaiseen alkuunkaan. Pelastava usko riippuu ja on syntyisi Jumalan pyhästä hengestä. Sen tähden Efesolaiskirjassa sanotaankin, täällä toinen luku, jakeet 8-9. Sillä armosta te olette pelastetut uskon kautta, ette itsenne kautta, se on Jumalan lahja. Ette tekojen kautta, ettei kukaan kerskaisi. Ja tämän tähden, kun ihminen tulee uskoon, niin nämä näkymättömät tulee jotenkin täällä sisimmässä todelliseksi. Viikko sitten me rukoiltiin täällä Timon puolesta, että Timolle kirkastuisi tämä taivasasia, sain rukoilla Timon puolesta viikko sitten ja Timo antoi luvan ja sain siunata häntä ja uskon, että Timo sai vastaanottaa Jeesuksen Kristuksen vapahtajanaan. Niin näissä on kysymys juuri siitä sitten, että on saatu lahja, valtava lahja. Pyhän Hengen vaikuttama rakkaus Jumalaan tulisi vaikuttaa meiltä vastarakkautta. Tämä on se, mikä sitten johtaa kuuliaisuuteen. Kun me alamme ymmärtämään tämän lahjan suuruutta, että mitä me on saatu iankaikkinen elämä Jeesuksessa Kristuksessa, niin Pyhä Henki synnyttää meissä vastarakkautta, jos me vain haluamme sitä ottaa vastaan ja luovuttaa myös. Roomalaiskirjassa 5. luku jae 5 sanoo näin, mutta toivo ei saata meitä häpeään, sillä Jumalan rakkaus on vuodatettu meidän sydämiimme Pyhän Hengen kautta, joka on meille annettu. Eli kun me uudesti synnyimme, Jumalan Pyhä Henki tuli meidän sisimpäämme asumaan, ja silloin me saimme myös tämän Pyhän Hengen kautta rakkauden. Ja Jumala odottaa myös sitä, että me käytämme tätä rakkautta. Nyt tämä usko on siemenenä, kun me uudesti synnymme. Se on kuvattu uudesti syntymisenä aivan sitä, niin kuin vauva syntyy maailmaan. Kukaan ei ole syntynyt tänne aikuisena uskovaisena. Kaikki ovat syntyneet vauvana, niin minä kuin sinäkin. Silloin kun me tulimme uskoon, niin meistä tuli hengellisiä vauvoja, tuttipullo, maitoruokittavia. Ja sellaista oikotietä ei ole, että yhtäkkiä vauva on täysin vahva uskossa johonkin tehtäviin, vaan Jumala alkaa kasvattamaan ja haluaa sitä, että me kasvamme uskossa. Ja tämä kasvu on sitä, että me alamme luottamaan Jumalaan. Kun Roomalaiskirje 10. luku siellä sanoo, että pitää julistaa sanomaa Kristuksesta ja usko tulee kuulemisesta ja kuuleminen Kristuksen sanan kautta, niin siinä sanotaan, että kuinka he voivat kuulla, jos ei kukaan puhu, ellei ketään lähetetä. Eli tämä perustuu juuri tähän, että meidän tulee tietää Jumalasta, mitä Raamattu on Jumalasta puhuttu, mitä on Jeesuksesta Kristuksesta sanottu. Ja sen tähden meidän kasvuprosessimme
ja luottamuksen, eli todellisuudessa usko, että se ei ole mitään uskottelua, vaan se on uskova. Se kasvaa vain sen kautta, miten me opimme tuntemaan Jumalaa. Ei siinä ole mitään oikotietä. Ja sen tähden Raamatun luku on äärettömän tärkeä meille kaikille. Raamatun tuntien kuunteleminen, keskustelu rukouksessa Herran kanssa, että me opimme tuntemaan häntä. Ja kun me Jumalaa opimme tuntemaan, niin silloin meidän luottamuksemme häneen kasvaa. Ja luottamus on juuri uskoa. Kuuliaisuus on vastaus Jumalan rakkauteen, siihen rakkauden velkaan, siihen suureen äärettömään velkaan, mikä meillä on Jumala kohtaan, niin se kumpuaa kuuliaisuutta. Kasvuprosessi tapahtuu tällä tavalla. Rahnasto Raimo vähän humoristisesti joskus on sanonut sitä, että kun, ja hän puhuu todella suoraan, että kun on isoja miehiä lykätään lastenvaunussa ja kuvaa sitä, että on niin kasvamattomia, uskovaisia, kauan olleet uskossa, eivätkä ole päässeet kasvamaan Kristuksessa. Se on murheellinen asia. Toinen puoli on tämä, että uskotellaan ja luullaan, että se on uskoa. Uskottelu on saanut paljon pahaa aikaan siinä mielessä, että siinä ei ole mitään voimaa. Minäkin alussa nuorena uskovaisena mä uskottelin paljon monia asioita. Minä hairahduin Kenneth Hagin, että hän uskonsana oppii. Minä olin siinä kiinni aika voimakkaasti. Ja minä uskottelin monia asioita, mutta minä en tuntenut vielä Herraa. Ja se sieluelämä into ja se pulppusi semmoisena uskotteluna ja minä käsitin, että se on uskoa. Nyt vasta vuosien varrella mä oppinut ymmärtämään tämän, että sillä tehdään suuria virheitä, sillä uskottelulla. Nyt kun Jumala antaa meille tuntemusta, hänen tuntemustaan, me opimme tuntemaan Jumalaa, niin me todella rakastamme ja rakastumme hänen enempi ja enempi. Ja ymmärrämme, että kuinka valtavasta armosta on kysymys, kun me ollaan saatu iankaikkinen elämä Jeesuksessa Kristuksessa. Usko pitäisi kasvaa, koska tämä on elämää. Nimittäin se voi myös sammua. Ja Raamattu sanoo tästä lopuajasta, että moniaat luopuvat uskosta. Eli se tarkoittaa sitä, että tämä kasvuprosessi on pysähtynyt. He ovat rakastuneet maailmaa enemmän kuin Jumalaa. Heidän kiitollisuuden velkansa on täysin pysähtynyt. He eivät tajua enää, mistä on kysymys. Ja sen tähden ihminen vaan voi luopua uskosta. Raamattu sanoo toinen Pietarin kirje, ensimmäinen luku, jakeet 2 ja 4 näin. Mikä on Jumalan tahto meidän jokaisen kohdalla. Armo ja rauha lisääntyköön teille, Jumalan ja meidän Herramme Jeesuksen tuntemisen kautta. Koska hänen jumalallinen voimansa on lahjoittanut meille kaiken, mikä elämään ja jumalisuuteen tarvitaan, hänen tuntemisensa kautta, joka on kutsunut meidät kirkkaudellaan ja täydellisyydellään, joiden kautta hän on lahjoittanut meille kalliit ja mitä suurimmat lupaukset, että te niiden kautta tulisitte jumalallisesta luonnosta osallisiksi ja pelastuisitte siitä turmeluksesta, joka maailmassa himojen tähden vallitsee. Tämä on erittäin tärkeä Raamatun kohta meille uskovaisille, koska tässä on juuri se, mitä Jumala haluaa lahjoittaa meille. Armo ja rauha Jumalan puolelta haluaa, että hän lisää sitä meille. Armo ja rauha lisääntyköön teille. Mutta se ei lisännyt näin vain, että me laiskotellaan hengellisesti ja me ei syödä hengellistä ruokaa ja me ajatellaan, että kun on kerran elämä Herralle annettu, niin se on siinä. Ei ole siinä. Siitä vasta lähtee tämä kasvuprosessi käyntiin. Hänen tuntemisensa kautta. Koska tämä tunteminen on juuri tätä, että usko on luottamusta. Ja Jumalaa, kun me opimme tuntemaan, niin koskaan luottamus ei vähene, vaan päinvastoin se lisääntyy. Se on varma asia. Mitä enemmän me opimme tuntemaan Jumalaa Jeesuksessa, Kristuksessa, sitä enemmän me uskallamme luottaa häneen. Ja tämä on sitä sydämen uskoa. Me luotamme häneen. Tapahtui mitä tapahtui. Päättyy meidän elämämme mitä tahansa. Meillä on syvä lepo ja rauha. Armo ja rauha vaan lisääntyy, koska me luotamme häneen. Mutta ei siinä mitään sellaista yltiöpäisyyttä ole, niin kuin tänä aikana nyt on ollut.
tämän koronankin takia kaikenlaista on sellaista ihmeellistä, että yltiöpäisyyttä, mikä minun mielestä menee justiin sinne uskottelun puolelle. Uskottelulla on tuotu paljon vääriä profetioita ynnä muuta ja vahingoitettu Jumalan pyhyyttä ja myös seurakuntaa. Vaan silloin, kun on aitoa luottamusta ja Jumala puhuu ja Jumalan voima vaikuttaa, niin siinä tapahtuu juuri niitä asioita, mitä Jumala myös lupaa. Vielä lyhyesti tämä, että miten meillä on vastuu vanhemmilla uskovaisilla nuorempiin uskovaisiin. Me ollaan monasti, me ollaan isiä, hengellisiä isiä ja hengellisiä äitejä. Minullakin oli silloin, kun tuli uskoon, niin siinä Jumala varmaan ohjasi rinnalle hengellisiä isiä. Ja olen hyvin kiitollinen, että heitä oli siinä, koska tein monia virheitä. Ja nämä isät olivat sitten neuvomassa ja ohjaamassa. Ja vaikka silloin en ymmärtänyt, niin jälkikäteen on ymmärtänyt, että kyllä he olivat kasvaneita. He olivat paljon kasvaneempia kuin minä. Ja näin Jumala haluaisikin, että me otettaisiin sitä vastuuta sitten myös nuoremmista, koska Jumala tahtoo näin, että me kaikki pääsemme eteenpäin ja kaikki pääsemme perille. Se, mikä tämän ajan ongelma on ja mistä meidän tulisi kokea myös syvää hätää ja murhetta ja myös rukoilla sitä, että Jumalan sana on monelta kohdalta menettämässä auktoriteettinsa seurakunnissa. Siitä olisi paljon esimerkkejä, mutta en lähde sitä käsittelemään. Toinen korintolaiskirja, 1. luku ja 13. Paavali sanoo tästä, koska tämä on ollut alkuseurakunnan aikanakin ongelmana, niin sanoo näin, että sillä eihän siinä, mitä teille kirjoitamme, ole muuta kuin mitä siinä on luettavana ja minkä te myös ymmärrätte. Ja minä toivon teidän loppuun asti ymmärtävän. Eli vihollisen valhe on loppuun asti aivan sama. Onko Jumala todella tarkoittanut sitä, mitä hän sanoo? Ja tällä sitten aletaan jatkuvasti aina pikkuhiljaa tekemään pieniä kompromisseja, että tämä voidaan käsittää tälläkin tavalla ja tällä tavalla, ja pikkuhiljaa viedään vinoon ja vinoon. Ja näin on tapahtunut tässä vuosikymmenen aikana. Niin Paavali silloin jo sanoi, että eihän siinä ole mitään muuta kuin se, mitä siinä on kirjoitettu. Ei Uusi testamentti ole mikään rakettitiede. Se on hyvin selkeä, siellä on hyvin selvät, helposti toteutettavat ohjeet meille, mitä Jumala kunnioittaa. Tämä Jumalan kunnioitus ja meidän luottamuksemme Jumalaan punnitaan juuri tällä, että kuinka me suhtaudumme hänen sanansa. Jos tänä päivänä katseltaisiin nyt näitä asioita sieltä tarkemmin, niin me huomattaisiin sen, että miten valtavasti on purettu näitä kaikenlaisilla selityksillä, mitkä ovat aivan selviä Jumalan sanan kohtia. Eli tähän Paavali sanoo, vielä luen tämän. Raamattu sanoo näin, sillä eihän siinä, mitä teille kirjoitamme, ole muuta kuin mitä siinä on luettavana ja minkä te myös ymmärrätte. Eli että kun te luette Uutta testamenttia, niin meidän kannattaa aina ymmärtää se, että Jumala valvoo tätä sanansa. Ja siinä kohdissa, missä me poikkeamme, me aina jonkun verran loukataan Jumalan pyhää henkeä, joka on innoittanut tämän sanan. Ja nyt jos me vertaamme näitä tilanteita tähän päivään, niin meidän täytyy nöyrästi myöntää Jumalalle, että me ollaan monessa menty nyt liian kauaksi sinun sanastasi. Liian kauaksi seurakuntina sinun sanastasi. Tässä ei ole mitään sellaista, että me jotkut nyt nostetaan itse. Me ollaan kaikki tässä samassa veneessä. Ja sen tähden tämä on niin tärkeä asia, koska me ollaan tässä samassa veneessä ja Jeesuksen tulemus on lähellä. Että me päästään kaikki perille. Ei Jumala ole laittanut mitään Uuteen testamenttiin sellaista, että hän haluaisi meille jotain pahaa. Vaan Jumala haluaa, että me päästään perille. Kaikki päästäisi perille. Ja mitä tarkemmin me ymmärrämme ja haluamme noudattaa tätä sanaa, niin sen turvallisemmin me saamme vaeltaa tätä tietä. Ja tietää sen, että Jumalan pyhä henki ei tarvitse murehtia ja Jumala on tyytyväinen meihin. Ja totta kai me haluamme vastarakkaudella osoittaa tätä, että Jumala olisi tyytyväinen meihin. Kaikki me teemme virheitä. Se on aivan selvä asia. Minä teen virheitä. Mutta se, että me saadaan tunnustaa ja mennä silloin Herran eteen ja sanoa, että nyt taas on lipsunut tässä Herra, anna anteeksi. Vaikka se tapahtuisi useinkin, niin me saamme luottaa siihen, että
kun me tunnustamme syntimme, virheemme, Jumalan veri puhdistaa meidät kaikesta siitä. Mutta ei se tarkoita sitä, että Jumala tykkää niistä virheistä, ei missään tapauksessa, mutta Jumala on rakkaus ja sen tähden, että se näin tapahtuu. No, että jää aikaa rukoukseen, niin päätän tähän ja käydään Herra eteen ja mennään luottamuksella Herra eteen. Ja rukoillaan sitä, että alkaa tulla sellainen ilmapiiri. Te olette varmaan jokainen ollut ilmapiirissä, missä on koettu, että Jumalan pyhyys on paikalla. Jumalan pyhyys on paikalla. Silloin kun alkaa olla ilmapiiri, missä koetaan, että nyt on pyhä paikka, niin silloin myös voidaan odottaa, että siellä tapahtuu armolahjojen käyttöä ja siellä tapahtuu todellisia Jumalan voimallisia asioita. Ja me kyllä kaipaamme niitä kaikki. Mutta se ei ole kuitenkaan meidän uskomme ehto, vaan se, että me luotamme Kristuksessa Isään, että me ollaan saatu synnit anteeksi. Ja sen tähden meillä nytkin on etuoikeus mennä kaikkein pyhimpään Jumalan valtaistumme eteen, koska se on hebrealaiskirjan mukaan Kristuksen ruumiin kautta avattu tie. Esiriippu oli Kristuksen ruumis ja Jeesuksen vuodatettu veri on se tie, joka johtaa Isän valtaistumme eteen. Ja ajatellaan oikein tätä, mikä Raamatussa nyt sanotaan, että Jeesuksen veren kautta avattua tietä me saadaan nyt rukouksessa mennä Isän valtaistumme eteen kaikkein pyhimpään. Nyt kun me käydään rukoukseen, niin on hyvä muistaa tämä, että me astumme Kristuksen veren kautta avattua tietä Isää eteen sinne. Ja kun me puhumme, niin Kristuksen nimessä Isä kuulee meitä. Eli me ollaan pyhällä paikalla, kun me ollaan rukouksessa. Ja tämä on yksi semmoinen, mikä avaa tätä yhteyttä uskon kautta näihin asioihin. Ei nämä ole ollenkaan turhia, ja se on hyvä, että ymmärretään rukouskokousten arvo, koska ilman rukousta ei ole koskaan tapahtunut mitään hengellisessä kentässä. Luin tuosta kuudesta suuresta herätyksestä, mitkä 1700-luvulla alkoivat, niin kaikissa oli ollut valtavaa rukousta. Ja rukouksen jälkeen tuli nämä suuret herätykset jaksoittain. 1700-luvulta lähtien on kerrottu puhuttu näistä suurista herätyksistä.